sieltä tulla vääntää, vanha inttikaveri, tarinan yskiä, varaosamyyjä Pertti. Eikä aikaakaan, kun ollaan kevään kynnyksellä ja pikku päät täynnä karvaisia ajatuksia. Sametkaa, tenavat, miten vanhallakin käy flaksi? Ötöhyriahterille sihtahtaa, kun on taas joku hikinen Jannu korvaan sapottamassa, että tuleks flikka tanssiin. Tämän ruman näköisen yrittäjän fyllitäti raapustaa takaa päin, mikä onkin aivan oikein moiselle hirmulle, joka ei daamiseurassa pöytätavoista piittaa, humalainen öykkäri. Mutta voi tytöt, miten ihanasti se huitelee ja saa tällaisen vanhan jarrunkin uskomaan ihmeisiin. Taavitsaisen kauko. Tässä valtavat reidet ahdettuina tuonne Bahamas shortsin puntteihin ja kuumana ja hikisenä koko Jannu uimarannalla kun ollaan. Ja tämä vetävän näköinen Doris, jonka jumalaista kroppaa 7 kadettia paraikaa laapii Coppertonella, on, uskokaa tai älkää tenavat, fyllitäti itse, joka on siinä juuri ottanut pestin hulluuteen. Jos sekös talonmies Taavitsaista jurppii, sä et saa koko maailmaa Taavitsainen. Etkö sä saa mua, huutaa fylli tuolta nuoren lihan mereltä. Ja näin tämä satu, jossa on ehkä hippunen tottakin, polveilee ja rönsyää kun erääntytön povi takavuosina. Mutta nyt on aika sanoa heipä hei ja pistäytyä pömpelissä vähän vettä heittämässä.